Tiedätkö tommost peliä ku Grand Theft Auto? Se on semmonen autopeli. Minkälainen peli se on? Onko se polkupyöräpeli? On se lentokonepeli ja siinä voi myös liikkua. Vau, minkälainen peli se on? En tiedä, mutta olen kuullut, että se on veneilypeli. Oho, voiko siinä pelissä liikkua veneellä? Juu, voi luistella. Vau, onko se autopeli? En tiedä, mutta olen kuullut, että se on kaivamispeli. Oho, voiko siinä liikkua veneellä? Ahaa, siis joku traktoripeli vai? Ei sinne päinkään, sillä siinä liikutaan veneellä. Traktorilla kuuleman mukaan voi myös liikkua. Vau, onko se veneilypeli? Ei sinne päinkään, siinä liikutaan veneellä. Vau, minkälainen peli se on? Olen kuullut lehdestä, että siinä pelissä voi ampua. Etkä ole. Luit sen radiosta. On se peli, siinä voi laittaa pelin päälle. Vaude, voiko sen pelin päästä läpi? Vau, oho, onko se luistelupeli? On se lentokonepeli ja siinä voi myös liikkua. Oho, siis joku traktori. Ei sinne päinkään, lentokonepeli. Oho, siis joku konepeli. Tietokonepeli. Osaan pelata tietokonepeliä, mutta miten pelataan lentokonepeliä? Ei siinä voi liikkua, siinä voi kuuleman mukaan myös liikkua. Vau, voiko siinä liikkua?